Tulevaisuus Oyn tekemistä on aina sävyttänyt tapa kulkea toimialallaan omia polkujaan. Me Finagolla haluamme olla edelläkävijöitä ja tarjota asiakkaallemme ratkaisuja, jotka vastaavat heidän vaatimuksiinsa nyt ja tulevaisuudessa. Me haluamme kehittää palveluita, jotka tukevat asiakkaitamme aina muuttuvassa tuotantoympäristössä ja auttavat yrityksiä pääsemään heidän tavoitteisiinsa. Siksi mekin Finagolla olemme useita kertoja tehneet yhteistyötä tuote- ja palvelukehityksemme liittyvissä projekteissa Tulevaisuus Oyn kanssa, muun muassa vastuullisuusraportointiin ja hiililaskentaan liittyvien palveluiden pilotointivaiheissa. Jos sinä yrittäjänä etsit talouspalvelua, jonka toivot luotsaavan itsesi kohti asettamisen tavoitteita, olen varma, että Tulevaisuus on siihen täydellinen kumppani. Heillä on eteenpäin suuntautunut tekemisen meininki ja uskon, että siitä on myös asiakkaalle hyötyä.